Olen Wissam Al-Ubaidi. Mä olen tällä hetkellä töissä telakalla Arktikissa. Mun ammatti on löysäpehitsaaja. Kun mä pääsen Suomiin, mä menen suoraan etsimään se kurssi. Ja sen jälkeen mä pääsen Suomen kurssilla, eli suomen kieltä. Sen jälkeen, kun mä oon valmis, mä menen myös koulun stadin ammattiopistossa ja mä opiskelen siellä koneala. Sen jälkeen mä tulen telakalla. Mä olen työharjoittelussa noin 2 kuukautta tai 1,5 kuukautta. Sen jälkeen, kun mä oon valmis koulu, mä pääsen suoraan töihin. Ja täällä on ihan mukava paikka ja mukava työkaveri täällä. Meillä on tällä hetkellä yksi laiva nyt tekemässä, mutta ei vielä valmis. Ja hyvä hommat meillä on. Ja aina täällä mä opin ihan aina. Joka päivä mä opin uutta asiaa. Tänään kun mä pääsen töihin, mä menen suoraan laivalla ja mulla on homma keskellä. Sen jälkeen mä aloitan, mitä mä aloitin eilen. Ja mä hitsasin ja mä hioin. Meillä on aika paljon se luokat, jos haluat mennä hitsaamaan. Esimerkiksi TIG-hitsaus, MIG tai puikkuhitsaus, ihan mitä sä haluat. Ja täällä meillä on koulussa se ihan hyvä palvelu. Ja lisäksi täällä mahdollista, jos haluat mennä kurssille trukki tai nosturille, myös mahdollista. Sä pääset tänne suoraan. Eli täällä ihan mahdollista tehdä mitä sä haluat.